Tämä on Pohjois-Makedonia. Yksi Euroopan vähiten vierailuista maista, jossa asuu alle 2 miljoonaa ihmistä. Mutta tämä maan historia on kaikkea muuta kuin tavallinen. 1963 pääkaupunki Skopje tuhoutui lähes täysin voimakkaassa maanjäristyksessä ja kymmeniä tuhansia ihmisiä menetti kotinsa. 2025 Kosanin yökerhopalossa kuoli 59 ihmistä. Tämän tragedian seurauksena suuri osa Pohjois-Makedonian yökerhosta suljettiin. Samaan aikaan 100 000 pohjoismakedonialaiset on muuttanut ulkomaille paremman tulevaisuuden toivossa. Mutta millainen maa Pohjois-Makedonia oikeasti on? Tänään otetaan siitä selvää. Tässä videossa vieraillaan Old Bazaarilla, vieraillaan Kanion matkassa, missä paikallinen Arttu Laitinen hyppää ja näyttää temppui. Mä esittelen teille mun hulpea Airbnbin, mikä mulla oli, mikä TikTokissa kanssa räjähti. Ja no, juodaan olutta. Tervetuloa Pohjois-Makedoniaan. Musta tuntuu, että kauhean moni ei edes tiedä, mikä tää maa on, tai ei varsinkaan ole käynyt täällä. Niin tästä videosta tulet näkemään, millaista täällä on, millaista ruokaa. Mä oon täällä 3 päivää, niin sen aikana mä kuvaan teille, mitä mä kerkeen nähdä täällä. Mä oon ekat 2 yötä tämmöisessä hotellissa. Tää oli 5 tähden hotelli. Hintaa tälle oli 169 €, 170 €, jotain sinne päin. 5 tähden spa-hotelli. Sauna löytyy, uima-allasosasto, kuntosali, aamupala kuuluu. Ja tää on ihan tässä keskustassa. Mä näytän teille millainen tää on. No täällä on ihan perus vessa. Siellä on meikä. Suihku. Mä en tiedä, mä en ole ikinä ollut 5 tähden hotelleista, niin mä en tiedä kuuluuko sinne yleensä jotain tämmösiä razor-kittejä. Tossa on hammas. Onko tuo hammastahnakin jopa? Dental kitti ja Bliss jotain. Ei, kampaa löytyy ja jotain tommosia juttuja löytyy tuolta. Ja siellä on kylpytakki ja tommoset tohvelit. Sitten on tämmönen perus minijääkaapilla, sänky, telkkari, näköalat. Näköalat ei ole mitkään parhaimmat kyllä tässä, mutta tää on tämmönen ihan perus. Ja tää oli siis ihan keskellä keskustaa. Katoin just ennen kuin tulin tänne videon Jami Svenbackasta ja PRstä, kun oli täällä. Ja siinä videossa kertoi, että taksikuski yritti ryöstää puukonkaa. Ja nyt lähdetään syömään. Tuossa vieressä joku hyvä ravintola, mitä mä katsoin netistä. Ja mulle tuli netti siellä, niin sit mä oon kusessa, jos mä en löydäkään sitä. Mutta se pitäisi olla ihan tuossa vieressä. Tässä vieressä pitäisi olla kans toi Aleksanteri Suuren semmonen patsas. Täällä ei mikään ihan älyttömän hyvä sää oo kyllä, niin kuin näette. Täällä on tämmönen perus Suomen sää, mutta tässä on heti kun mä tuun hotellista. Mun hotelli on siis tossa. Toi Bliss-hotelli. Niin heti tässä vieressä on tämmönen hienon näköinen. Olisiko tää ollut äiti Teresan katedraali? Tänne sisällekin pääsis. Maksaakohan se? Käydä katsomassa. Täällä kun mä katsoin, niin täällä ei saisi kuvata videoa tuolta sisältä. Ei sinne maksanut mitään, menee vaan sisään. Ja nyt ollaan tässä niinku suoraan pääkadulla. Tän kadun nimi oli Makedonia katu. Täällä on kuulemma Helsinki-katukin olemassa. Mä menin väärään suuntaan, okei. Mennään tuohon toiseen suuntaan. Siellä vaan koira hengailee kadulla. En uskalla mennä silittämään, mutta aika chilli. No niin, sitten kävelin varmaan 10 metriä ja sitten oli joku myymää aurinkolaseja. Ja mä ostin sit 2 aurinkolaset sieltä. Ray-Banit mukamas ja toiset oli Emporio Armanit. Mä oon paha, kun mä jään aina juttelee kaikille. Mä maksan 45 € niistä. Nyt mä tulin syömään johonkin vähän parempaa paikkaa illallisen. Mä otin kanapestopastan ja valkoviinilasin. Niin laskun loppusumma 9 € 56 senttiä. Tää on niinku tää pääaukio. Ja tossa on tuo Aleksanteri Suuren patsas. Tää on niin NS turistipaikka kuin voi olla. Ja arvostelut oli tosi hyvin tälleen, tosi fiini paikka. Ja se, että sä saat viinilasin ja pasta 9,50. Kanapasta ja lasi viiniä menee aina alas. No, nyt on nää kusetuslasit päässä. Aleksanteri Suuren patsas on tossa. On ihan jäätävän kokonen. Sitten on jännä, kun tuolla taustalla näkyy Makedonian lippu ja vuoret. Ja sitten tässä on vähän ympäristö. Tuossa ravintolassa mä olin. Ja se on niinku näin läheltä tätä pääaukioa. Mutta nytten mennään takas hotellille
mennään uimaan, saunomaan ja sit mennään katsoa peliä sen viereiseen baariin. Näyttää tosi kivalta tää katukin muutenkin. Tuolla on lippu päässä ja vuoret näkyy siellä. Aukiolta kävelee mun hotellilla minuutin, jos sitäkään. No niin, nyt mennään rentoutumaan. On kylpytakki, tossu. Tän näköinen paikka. Aika mukavan näköinen. Allas, pitkä allas. Tuolla on suihkui. Vähän aurinko tuoleen rivissä. Tuossa on baari, mutta se ei oo auki. Sitten tuolla on röökipaikka, jos Ali olisi täällä reissussa mukana. Sitten on sunbede. Sunbede. Tutustuin tuossa saunassa yhteen paikalliseen ja oli muuten suomalaiset saunat, harvia kiuas ja toi sauna oli oikeesti semmonen niinku, okei siinä oli vähän seassa hajusta, että se nyt ei ollut ihan semmonen niinku mökkisauna. Tuolla on toi normisauna, tommonen mihin ei tyyli voi heittää. Sitten tuolla oli höyrysauna, sitten on vissiin turkkilaisia saunoja ja sit tuolla vielä yksi normisauna. Ja tosta sais 7,5 euroa 2 pulloa viiniä sais, mutta tässä ei ole auki. Mulla ei ole mitään haju mikä tää oli. Tää oli turkkilainen sauna. Mä menin tonne. Sitten tossa on tommonen metallikuppi. Mä kaadoin siihen tosta vettä. Se oli ihan normivettä. Mä en ihan ymmärrä mikä tän paikan juttu on. Höyrysauna. Mut se ei oo päällä. Tossa oli sauna mihin ei voi heittää löylyä. Mulla on samanlainen turkkilainen sauna. Noniin, nyt on saunattu. Oli oikeesti hyvät löylyt siellä ja uima-alla kerran kävi uimassa, kylmä suihku. Mä heitin sinne kun menin eka kertaa, siellä oli vain yksi tyyppi siellä koko alueella. Mä heitin sinne vähän löylyä, vähän enemmän suomalaisittain. Sitten kun se tuli sisään, mä olin silleen, sorry, mä heitin vähän liikaa. Sitten ei, tykkää kuumasta, mä alettiin jauhaa siinä. Se oli paikallinen joku äijä, jäätiin juttelemaan siinä. Sitten kun mä mietin tuossa aikaisemmin, että pitäisikö mä ottaa niinku hieronta, niin sit se oli sillä että joo, että ne on tosi hyviä ne hieronnat. Kannattaa ottaa semmonen koko kropan niin, tai joku selän hieronta, että ne on oikeasti hyviä, että ne antaa happy endingin siihen loppuun. Mä olin silleen, että tää on kuitenkin 5 tähden hotelli, että ei niinku vissiin mitään rajaa, niin mulla on nyt sitten hieronta-aika taas ei vaan läppäin. No niin, nyt ollaan menossa nukkumaan, tai minä olen menossa nukkumaan, ei tossa nyt ole ketään. Huomenta, tässä nyt vähän väsytti enemmän ja kello on 9, en mennyt salille, nyt menen vasta aamupalalla. Ennen kuin se menee 10 kiinni. Tämmönen aamupala, juustoa, jotain perunaa, noita joku oma juttu. Paljon muunaa. En tiedä, ihan joku suklaakroisantti ja sitten mehut ja leivät. Aika perus. No niin, ja nyt lähdetään kattoo vähän basaaria ja muuta noita nähtävyyksiä. On aika hienon näköinen rakennus. En oo ihan varma mikä tää on. Tää sama lapsi, by the way, Jamis Vempakkan videolla oli silloin ihan makea. Tuolla on joku botski. Tuolla on joku patsas. Täällä on siis ihan sairaasti näitä patsaita. Tuollakin on niinku toi silta täynnä patsaita. Ihan jäätävän kokoinen patsas. No niin, nyt ollaan täällä basaarilla. Siitä sais halvemmalla vähän noita aurinkolaseja, mitä mä ostin. Tää on kyllä makean näköinen paikka. Tossa on jonkun näköinen etelä. Mikä tää on? No, yliopisto. South East. Tuolta alkaa se basaari. Mennään katsomaan mitä sieltä löytyy. Tulee vastaan. Täällä aurinkokin alkoi paistaa nyt. Tämmönen tosi tiivis mesta. Mä ajattelen, että näissä on ollut enemmän semmosia telttoja täällä. Täällä varmasti saa kulutettua rahaa. Mä en vaan tiedä mitä kaikkea täällä on. Täällä kuulemma kannattaa syödä. Täällä on ihan sairaat ruuat. Täällä on baklavaa. Mä voisin ostaa vähän baklavaa kohta. Tommosta. Täällä on tämmösiä sateenvarjoja. Tää on makea. Paljon kaikenlaista tämmöstä. Oi että siinä olisi nähty takki. Siinä on jotain lentokoneita nyt päällä. Mulla oli jotenkin ihan toisenlainen ajatus tästä basaarista. Mä ajattelin, että tää on niinku semmonen, missä on semmosia vanhoja kioskeja. Tai semmosia, mitä jossain kauppatoreissa Helsingissäkin on. Ja ajattelin, että tää on semmonen. Mutta tää nyt on tämmösiä tosi kapeat tiet, paljon kauppoja. Ja siis nää on niinku oikeesti tosi kapeat. Ne pöydät niinku molemmin puolella. Mä käyn tällä hetkellä jossain ravintolan keskellä. Mä en tiedä kuinka pitkällä tää niinku jatkuu.
Täällä tulee joku puisto vastaan sen jälkeen. Katsotaan mitä täällä on täällä vastassa. No tää näyttää nyt enemmän semmoiselta, mitä mä ajattelin, että tää olisi. Tässä on nyt sitä semmoista fiilistä. Kapeat katuja ja paljon kaikkea. Mennään täältä jostain sivukadulta takas. En mä täältä mitään ala ostelee. Jaksa jäädä pysähteleen. Tää on tosi surullista, kun täällä on tosi paljon tommosia äitejä, vähän vanhempia äitejä. Semmoisten vastasyntyneiden lasten kanssa kadulla kerjäämässä. Täällä on kyllä niin näkyy enemmän kerjäläisiä kuin missään Suomessa kampissa. Täällä on niin kyllä joka nurkilla jonkun näköistä. Mä tulin tämmöiseen Old Bazaarissa olevaan ravintolaan steakhouseen nimeltä Karshia. Otin semmosen ihan jäätävän lihalautasen, vaikka söin sellainen äsken. Ja sit kokiksen ja veden. Olin ottamassa baklavaa, mutta täällä ei ollut, pitää pysähtyä johonkin toiseen paikkaan ottaa se, mutta makso 10 euroa ja kohta näette, että mitä sieltä tulee. Niinku, tuommoinen maksaa Suomessa varmaan 30-40 euroa. Ei mitään järkeä. Alkupalaksi tuotiin tommoista leipää. Ulkon ei ollut paikkoja, niin joutui tulla tähän sisälle, mutta ehkä tässä pärjää. Mä kans selittelin tuossa hotellilla, kun huomenna mä lähden tästä hotellista pois, niin onks mahdollista, mä haluaisin huomenna mennä sinne Canyon matkaan. Mä jättää tavarat sinne, niin sanoin, että se onnistuu. Nyt se menee hyvin, että mä menen sinne, se menee 6-7 tuntia, sori. Ja sitten sen jälkeen mä tuun hakemaan kammat vielä Airbnbiin. Ja sitten on siinä sen yhden yön. Ja sitten maanantai-aamusta mun pitäisi lähteä Kosovoon. Mä en vielä tiedä miten mä sinne menen. Se kuski, kenen kyydistä tuli lentokentältä. Tosi mukava. Se sanoi, että 100 euroa maksaa. Mä olen vaan, joo, eikä maksa 100 euroa. Ja se sanoi, että 70 euroa maksaisi toi privakyyti sinne Canyon matkalle ja näin. Mutta mä katsoin jostain sivustolta, niin se oli 35 euroa, mihin sisältyy kaikki luolamatkat ja kaikki, niin mä olin sillä että saa puolen hintaa. Joo, menee bussilla, mutta se onhan tossa vieressä. Niin mennään sillä, niin vaikka oli mukava taksikuski, mutta kaikki oli mukavia täällä tähän mennessä, paitsi se, joka yritti kusettaa mua. No, tai kusettikin, ei mitään yrittänyt. No niin, sieltä tuli riisiä, perunaa, sitten on 3 eri lihaa, 3 pihviä. Sanotaanko, että aika hyvän näköinen. Ei muuta kun lähdetään testaamaan. No nyt täällä kuuluu tämmönen joku, en tiedä mikä tää on, mutta semmonen fiilis, että ei kyllä oo Euroopassa. Mutta mielenkiintoista. On tämmöstä kaiuttimista tulee ihan jäätävän kovalla. Kuuletteko te mua? Mutta on vissi joku kutsuhuuto tai joku rukoilukutsu. Että vaan kuulee. Tästä voi olla ihan väärin selitetty, mutta kuulee tonne. Mennään rukoilla tai pitää rukoilla, en tiedä. Täällä on 2 eri paikkaa, mitkä keskustelee toistensa kanssa. Kyllä ne niinku menee jengiin sisälle ja eilen taksikuski sanoi, että täällä on nyt niinku 25 astetta. Ja täällä tulee kesällä jopa 45 astetta. Että tää on niinku ihan helvetin kuuma paikka. Että on nytkin on sellainen kuuma kautta lämmin. Mutta nyt mennään eteen joku paikka, mistä saa baklava. Mä näin tossa kun mä tulin tänne niin yhden paikan. Täällä ihan samanlaisia semmosia turistikauppoja joku Kroatiassa oli tai Kyproksella semmosen rannan lähettyvillä olevia. No täällä ei tietenkään rantaa, et ei täältä löydy mitään semmoista niinku mielenkiintoista tälleen ainakaan ulkoilta päin. Pitäis varmaan mennä tämmoseen kauppaan sisään. Niin sit saattais. No täällä on tosissaan noita koiria. Tossakin on yksi koira mikä makaa vaan varjossa. No maailman chilleempi koiria. Täällä on siis Makedonian denaarit käytössä. Se kurssi on, mitäköhän se on, 100 Makedonian denaria on €60. On oikeesti tosi halpaa täällä. Ollaan kuitenkin Euroopassa. Niin en tiedä onks missään näin halpaa Euroopassa kuin täällä. No, kohta mennään Kosovoon ja Albaniaan. No nyt tultiin jokin viereiseen paikkaan.
otin yhden Red Bullin ja ei ollut baklavaa täälläkään. Nyt mä sanoin, että niillä on joku muu herkku. Niin mä otin semmosen, en tiedä mitä sieltä tulee, mutta joku jälkkäri nyt. 20 paikassa ei ollut baklavaa. Mä en tiedä, onko täällä missään. Pitää vitsi etsiskellä. Tän näköinen setti, en muista nimeä. Ja sit Red Bulli. Okei, toi mitä mä otin. Mä en tiedä mitä se oli. Se oli ihan hyvää. Vähän mautonta. Ehkä joku toffee kuortus päällä. Joku maitopohjainen juttuhan toi on. Jos ravintolassa varmaan kusetettiin mua. Mä en nähnyt mitään kuvittiin. Se sanoi eka, että 240 denarsia. Ja yhtäkkiä se oli 330. Tai sillä, että mä annoin sille 300. Että se tuo takas 60. Ja sit se oli sellainen, että joo, että 30 vielä. Sitten mä sanoin ihan sama, että no jotain muutamia kymmeniä senttejä. Se nyt ei oo niin vakava. Mutta nyt käydään katsomassa. Tässä on joku linnake. Mä en tiedä pääseekö sinne. Nämä portaat on kyllä vähän tämmöset. Miten sattuu. Mutta katsotaan jos päästään sinne. Tuolla on yksi turistikohde, tommonen risti. Se on joku tosi iso. Vähän niinku Brasiliassa on se mikä on siellä vuoren pääsillä kädet levällä. Ei toki niin hieno, eikä Baiana soi taustalla. Eihän tänne pääsee. Jos tuolta pääsis, niin ne itse asiassa yli. Tossa on toi linna, niin jos sinne pääsis, jos siellä on joku viewpointti tai joku semmonen, niin se voisi olla ihan kiva. Mä en tiedä, onko täällä jotain käärmeitä. Ei saa, kyllä täällä on kuuma. Kiivetään tonne vielä ylöspäin. Täällä ei oo ketään muita kuin mä. Mä en tiedä mikä tää mesta on. Joku linnoitus. Tuossa on tommonen vanhan ajan ilmatorjuntakivääri. Ei kivääri, mutta joku tommonen ilmatorjunta ase. Ei saatana. Tää on kuuma. Ja siis tää polku näyttää tänne tämmöseltä. Mä tulin tuolta. Tossa on linna. Ja tämmönen polku. Katsotaan nyt mihin mä päädyin oikein. Ainakin suihkuun joutais tän jälkeen. Tää näyttäis olevan ainakin suljettu. Mä katson, ei pääse. Tässä tämmönen reitti. Ja toi on suljettu. Mä veikkaan, että tää linnoitus on vaan. Mulla ei oo hitto, kun mulla ei sitä nettiä. Niin mä en nyt tiedä. Tonne näyttää, että sinne ei kyllä pääse. Tuolla on varmaan joku moskeija. Tuolla on joku äijä. Ei mitään lipun myyntiä. Tonne menis. No, ei toi ei kyllä vie minnekään toi polku. Mennään takaisin. Katsotaan, jos mä löytäisin tästä seikkailulla nyt jotain muita juttuja. Kyllä tää niinku porukkaa tulee. Toi on Skopjen kaupungin museo toi, mikä tossa eessä on. Tää on jotenkin kivan näköinen silta. Sitten on tommonen just on Aleksanterin suuren patsas. Sitten toi vuori näkyy taustalla. On kiva miljöö, jos semmoista sanaa haluu käyttää. On jotenkin hienon näköinen tää kivisilta ja patsas suoraan tuossa päässä. Nyt mä tulin alas kattelee vähän tätä jokea. Se menee rengas. Tossa on eessä tommonen mukamas laivarakennus, mut siinä on tommoset jalat. Sanotaanko, että ei oo ihan niin turkoosia vettä kuin oli Kroatiassa ja Kyproksella. Tää on tämmöstä Suomen Aurajoki-meininki. No näyttää oltain tullirakennuksilta. Tuo siltaa pitkä ei saa kulkea. Siitä ei kyllä kuljekaan kukaan, et ehkä se menee jonnekin. Nyt mä näytän teille, miltä näyttää Makedonian silla alla. Tuolla varmasti vois. Tässä on tämmönen välikkö. Ja tuolla varmaan nukkuu jotain kodittomia. Ui, mitä vittua? Mun korvalleen joku. Taas kerran. Mä oikeesti säikähdän joka kerta. Se Kyproksella mä säikähtelin. Mä säikähtelin Kroatiaskin varmaan videolla. Mut tossa taas lensi joku ihme juttu mun korvaa. Ja samaan aikaan kun mä katsoin tonne. Mut siellä haisi ihan kusi. Mä vannoin, että siellä oli kyllä jotain asusteli. Mutta tässä tämmönen vene. On muuten hieno vene. Niin tuolla on sitten silta, en tiedä onko ravintola. Mun mielestä kun mä katoin Airbnbtä, niin oli mahdollisuus jostain laivasta ottaa joku huone, mutta noissa on rikottu nuo lasit. Mä en usko, että ne on ne, mutta kattokaa tota.
atonille ja tommoset piikit. Mutta kun sä et oo mikään laivas, mulla on tommoset jalat tuolla. On muuten aika roskasta. Sitten tuolla näkyy kans tuo linna vähän paremmin. Täällä on kyllä ihan hienoja rakennuksia. Tossakin on yksityiskohdat. Mulla on patsalla kultaisia erilaisia tavaroita. Se piti vielä sanoa, että se tarjoilija siinä edellisessä paikassa, mikä vähän kusetti ehkä mua. Toisaalta en tiedä oikeesti kusettiko, mutta niin se näytti olta 10-vuotiaalta. Muutenkaan mä en tiedä, kun täällä on, no täällä oli 30 pinnaa muslimeja. Mut Kosovossa on vissiin ehkä enemmän, ellei nyt ihan väärin muista. Tää on niinku ChatGPT:n kanssa, kun juttelin, niin se jotain heitteli semmoista, että siellä ei niinku alkoholia samalla tavalla, eikä täälläkään varmasti nyt ihan kaikkialla myydä ees. Tyyliin tossa viimeisessä paikassa, tai kahdessa no missä mä söin, ja ihan jälkkäri, niissä ei mun mielestä edes ollut alkoholia myynnissä. Tietysti tossa eilen illalla kun meni pastalle ja viinille, niin siinä nyt oli, mutta tässä nyt taas toinen silla-alitus. Siellä on ihminen juoksemassa, mitä mä en tuu enää ikinä tekemään. Se maraton on ihan liikaa mulla. Täällä ei oo kyllä niinku yhtään ihmisiä. Jos se basarissa oli liikaa, niin täällä ei oo yhtään. Mut ihan hienon näköinen tommonen. Kun mulla ei oo nettiä, niin ärsyttää, että mä voin niinku katsoa mitä taustatietoa, että mitä noin niinku jotain historiaa noin. Täällä oli joku observatorio, mutta tuskin se toi jo. Ehkä ei kannata mun videoista katsoa sitä, että mitä noi on, mutta enemmän tästä saatte varmaan näkökulmaa, että millaista täällä on ja kaikkea muuhun niin omiin kokemuksia, hintaa ja kaikkea tommoseen muuhun mä voin kyllä niin antaa matkustusvinkkejä, mutta musta ei oo kyllä niin tourguideiksi teille, että jos semmonen kiinnostaa. Niin. Sen mä osaan sanoa, että täällä on oma kieli, makedonian kieli. Se on vähän niinku Venäjää. Tai semmosia kirjaimia, Montenegro, no Balkaani, oma valuutta, denaari, Makedonian denaari. Lämmintä täällä on kesäsi. Ei oo merta. Ohrid on toinen paikka Skopjen lisäksi, mihin jengi menee. Se on Unescon luonnonsuojelukohde. Mä sinne nyt tässä mun parin päivän visiitillä oon menossa. Mä haluaisin tonne, mutta tonne ei näytä pääsevän. Tämmönen. Sen verran mulla toimii Mapsi, että toi mikä tuolla taustalla on, niin se on Government House, eli onko se nyt eduskuntatalo, paikallinen eduskuntatalo. Nyt mennään katsoa vielä Foodistadioni, mikä oli tossa vieressä. Ja sitten mennään käymään hotellilla ja käydään ostaa huomiseksi ne matkat, tai huominen matka. Ja laitetaan Airbnb-hostille viestiä, että monen aikaa mä tuun about, tai miten mä sinne pääsen. Ja se on aika nätti, koska no, mä en kertele enempää, että näette tässä videolla, mutta siis mä en tiedä, mua saattaa illalla pelottaa. Se on aika, no mä pidän jännityksessä, että näette. Tässä on paikallinen kansallispuisto tai niin Central Parkki. Mutta kyllä mä sanoin, että heti kun tässä lähtee kävelee sillä 500 metriä tuolla tai vanhoja gubbei kalastelee, niin ei tää niinku oo ketään. Tosi vähän jengiä, mut käydään kattoo toi puisto ja se stadioni. Et onks te mistään kotoisin? On the Trail of Mother Teresa. Äiti Teresan joku tie. Tää mitä meikä kävelee. Tossa on skeittiparkki. En ehkä lähti skeittailemaan tohon. Mä muistan, että yksi hotelli mitä mä katoin oli tää Park Hotel Spa, mutta en mä sit mennyt siihen. Niin tossa vieressä on toki on 5 tähden hotelli. Mut jostain syystä mä en ottanut tota. Se oli parin kilsan päästä. En mä usko, että mä parin kilsan päästä. Mut tossa on Makedonian Foodistadioni. Ei oo ehkä nyt ihan niin hieno kuin jotkut Englannissa Valioliiga stadionit. Tässä on treenikenttää. Park City Football Club. Ja siinä on ultras. Gelsenkirchenin ultrat täällä käynnissä selkeästi. Tossa te näette vähän kieltä, että millaista tää on. Tuossa lukee akademia, mutta niin kaikkia tommosia kyrillisiä aakkosia. Täällä on jotkut paikalliset puistojuhlat käynnissä. Ei oo varmaan mua kutsuttu tonne. Pakko vielä palata tähän kämppään.
tähän rakennukseen. Toi ylhäällä on kiva tuommoista kasvustoa. Mä yritin katsoa kartasta, mikä toi on, mutta siinä luki vaan Makedoniaksi. Ja oli kaikki kolmosia ja kaikki siinä tekstissä. Niin mä en voinut ymmärtää. Okei, mun pakko miettiä, toi ei oo se mun Airbnb. Vaikka se onkin tosi hieno. Mutta mä teen TikTokinkin siitä. Niin mä tuun tännekin tekemään sen koko esittelen siitä kämpästä. Et ei kyllä hätää. Mut jos sä oot vielä tähän mennessä tilannut mun kanavaa, niin teepä sen nytte. Ja voit samalla ottaa haltuun mun TikTokin ja Instagramin. TikTokia tulee TikTokkei luonnollisesti, mutta täältä reissuista ja muistakin reissuista, mitä nyt tulee, ja ihan muutenkin kaikkea muuta sisältöä. IGC mä päivittelen vähän enemmän semmoista arkista sisältöä, niin ota ihmeessä ne haltuun. Ja mä haluan kans, että tuutte ehdottaa mulle uusia matkakohteita, että mikä teitä niin kiinnostaisi nähdä, mitkä maat. Nää oli semmosia, mitkä mä ite nyt valitsin tästä. Ja no joo, mä tiedän, että mun pitää käydä vielä niinku, no Suomesta mun pitää kuvaa joku video. Se nyt on varmaan tosi mielenkiintoinen. Mutta sitten Ruotsi ei sellainen kiinnosta, mutta sinne on pakko mennä. Viro, Latvia, että on pakko vetää sellainen vähän semmosia erilaisia. Et en mä nyt esimerkiksi Tallinnaa tuu teille näyttää, vaan sitten vähän jotain Pärnyä tai Latviastakin vähän jotain hidden gems, jos mä semmosia löydän. Tulkaa ehdottaa siis niitä kohteita. Sitten on treeniaika. Tää nyt ei oo ihan hirveästi mitään laitteita. Tässä on juoksumattoa, stepperiä, tämmöstä. Painot, mitkä ei riitä niinku yhtään mihinkään. Tohon saan, tossa on 20 kiloa. Ja noikaan riitä mihinkään. Sitten on tämmönen monitoimilaite. Mut siis tossa on äiti Teresan koti. Niin onkohan tää ihan ok, että mä treenaan tässä? Jos mä esim. Treenaan ilman paitaa, niin häpäiseekö mä nyt jotain? Vai en? Ja tossa on toi toinen katedraali. Ja sieltä tulee jengiä sisään. Mä en tiedä onko tässä peililasit vai ei. Mut joo, mun seuraava Airbnb on jossain tossa. Nyt vedettiin tosi lyhyt treeni, että saa pienen pumpin päälle, niin voi näyttää tuolle kirkolle ja äiti Teresan talolle, että on jotain isompaakin olemassa. Läplä. Mitäs muutakaan mä tekisin, kun tulisin tänne? Täällä ei ole nyt ketään. Saa ihan rauhakseen olla täällä. Kylmäaltaat ei oo päällä. Tässä on mun illan fitti. Se mieltä ootte. Tää on tämmönen vaimari. Mutta mä en uskalla näyttää mun pirutatuointia täällä, kun uskonnollinen maa, niin taitaa sit näin. Nyt on paikallinen makedonialainen bisse kädessä. En nyt muista nimeä. Tuossa lukee Germany, mutta se ei oo. Ja löysin paikan, mistä mä voin samalla kattoo. Sieltä tulee Sveitsi Gatar-peli, ei mikään paras peli. Tää on joku, paikan nimi oli joku Donkey. Bad Donkey. Tuota paikan nimi. Maistellaan nyt tää tästä niinku maisteluoli sanois. No tää on kyllä hedelmäinen bisse. Tää on joku, mikä tää on, Ale, Apa, Ipa. Tosi kevyt bisse. Ihan hyvä, ihan hyvä. Olisin vähän toivonut enemmän, että laakerityylistä, mutta tää on ihan hyvä. Otin vielä kebabia. Täällä kebabi on vähän erilaista. Kebabi on semmosia niinku lihapötköjä, et se ei meinaa sitä niinku Suomessa se kebab semmoista lastua, vaan semmoista pötköä. Tää on tosi pienen oloinen. Tuossa on varmaan 6 tommoista niin kebabrullaa, mutta se on ihan hyvä, ettei nyt syödä liikaa. Tuo bändikin lopetti tai siirri tonne kauemmaksi, se oli alku tossa ihan ees. Sitten yksi paikallinen meni sanoa silleen, että siellä on Makedonian paita päällä, se on pelipaita päällä. Tulee silleen, että joo, nyt lopettakaa, kun se hääri tuossa kitaristi hääri tuossa telkkari eessä. Niin sitten ne lopetti, siirry tonne tai sitten ne lähti kokonaan pois. Tää on tosi kiva oloinen paikka. Tää on vähän kalliimpi, kun tää on varmaan niinku NS-turisteille tehty, mutta ei oo oikeesti paha. 3-4 euroa bisse. Tuo ruoka oli 190 Makedonian denaria, eli 5 jaettu 16. Se kuka osaa hyvin matikkaa voi laskea siinä 2,5 euroa varmaan, jotain semmoista.
en mä tiedä, 3 euroa. Ei oo paha. Jotain pieni snäkki. Ja toivotaan, että Sveitsi voittaa tän. Brasilia ja Marokko tulee 12. Mä ehkä katon sen tässä eka erä ainakin. Koska tää on kiva paikka. Ja niin kuin sanoin lähellä mun hotelliin, niin todennäköisesti katon sen tässä. Ota vähän bissejä tässä samalla. Ja sit huomenna on kyllä aikainen herätys, mutta ei se haittaa. Välillä voi nukkua vähän vähemmän. Okei, pakko sanoa. Tää on ihan sairasta tää ruoka. Siinä on tommoista niin kuin... Mä en oikein tiedä mitä toi on, mutta on hyvän makusta semmoista juustoa. Sulatettu jotain fetaa tai jotain ja vähän öljyä. Sit näitä oli 6, niin 3 euroa. Oi saa. Varmaan jopa menee niinku... Kyllä mä sanoin, että menee niinku Makedonian ruuista. Mitä on syönyt, niin top 1. Makedonia ei hirveesti oo. Ehkä tää bissekin auttaa siinä. Okei, mä tapasin saksalaisia tässä näin mun vieressä. Mä olin yksin bissellä. Niin... Hey guys, this is David. I've met David here in a bar. We're watching football. It's very nice, and I wish him the best for his future and for his trip in Balkan. So far, we're drinking beer, and as we say in Macedonia, Sibili. How do you know? I speak Serbian. Oh yeah. Cheers. Okei, David tillas tämmösen, tää on rakiaa. Tässä on ihan helvetisti. Sitten mä saan yhden bissen, kun mä arvostelin tätä paikkaa, mulla on tossa noin. Ei tää nyt näin pitänyt mennä. Mut siellä on kans rakia. Let's stay. Just a little. Sibili. Katsokaa, mä join ihan pikkasen. Leivi veti kunnolla. Okay, little by little. But usually you drink like one sip, so you have like half a mouthful with oxygen and half with alcohol, and then you swirl around like that. And then you drink, and then afterwards you breathe in like, and then you can taste the pear and the grapes. That's like the thing from Rakia and Slivovic, but usually you have to keep it in your mouth as the same amount of seconds as years as it has master. So probably this is, let's say 5 to 6 years. 5 to 6 years So or 5 something. to 6 5 seconds. seconds. Swirling around, getting every part of the mouth, the alcohol, and then afterwards you will notice the breath. You will get some new flavors, and that's the whole point. So you're kind of professional drinker. Olen istunut tässä samassa paikassa varmaan 3 tuntia. Tuli 9 katsosta peliä. Kello on nyt tossa 12. Ja nyt täältä tulee Brasilia ja Marokko. Ainoa vaan, että noin vielä soittaa tossa. Tolle toi kitaristi heiluu tossa. Menis pois siitä. Täällä on näitä koiria ihan saakelisti nukkuu ympäriinsä. Tekis mieli hakea noin kaikki mun hotellihuoneeseen. Tuollakin oli tuolla, missä mä olin äsken. Näkyy 2 koiraa. Tässäkin on 1. Nää on niin mukava olo siellä. Ei noita voi ottaa. Haluaisin kyllä ottaa kämpille. Varmasti sais nukuttua siellä hyvin, mutta sitten siellä on mä +7 isoa koiraa. Tosissaan tossa oli yksi David, se oli Saksasta, ja sitten sen tyttöystävä. Se oli kasakstanilainen. Tyttöystävä ei osannut englantia, niin se oli harmi. Okei, nyt jätettiin huone, tai checkattiin ulos. Ja lähdettiin kävelemään sinne bussipaikalle, jos mä sen löydän tosta. Tänään pitäisi olla 31 astetta. UV on 8-9. Laitoin aurinkorasvat naamaa. En tiedä, mulla ei ole mitään vesipulloa. Toi kestää 5 tuntia. Niin mä toivon, että siellä on. Ja siis tää on ihan superhilainen tää katu nyt. Täällä ei oo ketään. On sunnuntai aamu. Kello ei oo edes 9. Niin ei ihmekään, että tää on ihan hiljainen. Kuollut katu. Mut katsotaan, jos mä kerkeisin ostaa tosta kaupasta vesipulloa. Se olisi aika kiva.
tuolla matkalla. Onneksi tuossa oli basaari auki. Mä ostin litran vesipulloista tämmösen kofeiinipitoisen juoman. Annoin sille 150, en ole varma, että paljon maksaa. Sitten se antoi sen 50 takas. Ja oli sillä molemmat maksaa 50. Eli mitä 80 senttiä. Euro 60 maksaa. Nää. Niin, nyt on ainakin juomista. Katsokaa mitä mä löysin. Mä oon nyt siinä paikassa, mistä lähtee se bussi. Niin tuolla on tuo Foodis-stadion vähän eri näkökulmasta. Ja tuolla taustalla vuorii, mistä on lumihuiput. Mä muistan nyt minne tonne me mennään vuorilla, mutta tää on aika makeen näköinen. Nämä koirat vaan tulee täältä perässä. Tuolla on yksi ja tuolla taaempana kunnon susi. Se on ihan jäätävän kokoinen. Koira tuli vielä lähemmäksi. Mä alkoi vähän pelottaa, koska toi on ihan jäätävän kokoinen koira. Se tulee tänne päin. Brody käveli vaan ohi. Varovasti siellä. Tää pappa alkaa ruokkia sitä. Tää alkaa heiluttaa häntää ihan hitaasti. Antaa sille jotain lihaa. Nyt se on sen kaveri. Se lähtee seuraa sitä varmasti. Ei päästä eroon. Se haluaa lisää. Ei anna lisää, kiltisti istukin siihen. Se oikeesti seuraa sitä tuolla. Anna lisää, anna lisää. No nyt on eka pysähdyspaikka. Tultiin tämmöiselle viewpointille. Tuolla on niin Skopjen keskusta ja mä en tiedä, jossain tuolla on mun kämppä. Ei kun se on varmaan kyllä tonne päin, mutta tämmönen ihan hieno. Nyt tultiin paikalliseen kylään. Ihan makeen näköinen. Täällä jengi asuu. Tää en tiedä asuu, kun tää on tämmönen turistimesta. Tää ei kyllä näytä miltään makedonilaista. Tänne me joltain Alppikylältä. Tosi makeen näköisiä. Hyvässä kunnossa nää talotkin täällä. Mä en tiedä minkä tourin mä otin, koska me oltiin äsken jossain tommosessa kristallikaupassa ja siellä esitteli niitä kristalleja. Oli sellainen kerännyt voimaa koko niitten eliöä. Ostakaa tästä, kun on tommonen niin kuin maksettu mainos ja jotain kristalleja. Ei jaksanut jäädä sinne, mutta nyt tuli ihan tutkii tätä mestaa. Ja hienon näköinen. Kattokaa noita taloja tuolla. Tää on oikeesti ihan kuin Alppikylä. Tämmöiset näkymät täältä ylhäältä. Tässä oli joku hotelli. Ihan kuin olisi Kyproksella, kun täällä on taas näitä. Joo, aika peruskylä. Tai siis hienon näköinen tämmönen vanha kylä, mutta ei kyllä tuu Makedonia mieleen ekana tästä. Tämmönen kylä tossa oli pankkiautomaatti. Niin, vähän fiilikset. On kyllä vanhan näköinen rakennus. Tässä on kiva näköalapaikka kyllä. Terassia. Tuohon se olisi grillit ja kaikki, niin ai että. Tämmöiset näkymät. Vanha tuttu kissa sieltä. Ensimmäinen kissa, minkä mä näen täällä. Tultiin tänne Kanion matkalla ja ollaan menossa venereissulla. Tässä on 2 vaihtoehtoa. 80 €. Joku lasivene tai sitten semmonen perus. Katsotaan kumpi siinä on vapaana, niin mennään semmoseen. Sitten meillä on tunti aikaa kierrellä täällä. Oli pakko riisua toi paita. Mua pelottaa, kun mulla on siis tämmönen tatuointi. Mä otin näyttäisi tossa. Se on semmonen piru. Niin kun nää on uskonnollisia, niin nää luulee varmaan, että mä oon joku, en sano sitä sanaa, mutta sen palvoja. Niin pitää varmaan laittaa kohta takas. Oli vaan pakko. Ja kiva tää, kun on varmaan 35 astetta, niin olla sit tämmönen musta paita päällä. Tai musta kombo. Ei voi mitään. Katsotaan millaista täällä on. Ainakin ihan hienon näköinen tämmönen, että noin vuoret on tossa tosi. Tai kanjonit on tosi lähellä. Ja tää on hauska, kun tätä myytiin, tätä matkaa. Niin trip to matka. Siis suomeksi on matka matkaan. Tosi hauska. Kyllä tässä niinku semikorkealla ollaan. Tuolla on vihreitä vettä. Niin tässä on itse asiassa pato. Totta. Kävelläänkö me ton panon toisella puolella? Ei.
sinne ei saa mennä. Jännä kuvitella, että majavat on tän rakentanut. Herranjestas. On ne kyllä taitavia. No, tää vesi on tän väristä täällä. Vähän erilaista. Ei oo ihan turkoosia kyllä. On niinku vihreätä enemmän. Tuot tulee heti niinku vuoret. Tässä oli joku luola mihin pääsee sitten. Tunti kajakilla 2 ihmiseltä 500 eli 8 €. Aikamoista hinnat. Okei, täällä on selkeästi vähän parempi tuotanto käynnissä. No, täällä on valot ja kaikki. On kyllä kapea tää tie. Täällä on meininki. Koirakin siinä. Jengi on tuolla. Tuolta pääsee. Mä en kyllä tommosilla oo menossa. Ei houkuttele niin paljon. Hauska kun mä näin Davidin eilen. Mä tutustuin sen baarista. Niin ne oli menossa tänään kanssa tänne. Ja niin silloin oli puoli tuntia aikaisemmin lähtö. Niin se tuli jo takas tuolta. Se tuli niin törmäsi siihen. Ja mä kuulin silloin kun hevoset kulkee. Kattonut minnekään, niin se pysäytti vaan. Mä olin silleen, kuka mua niinku pysäyttää? Onko se joku kaveri? No Davidhän siellä. Tuolla on Majaville varmaan kiitokseksi. Kelkkainen rakentaa tommoset majat itselleen, mutta sit rakentaa tämmösen padon täällä. Ja toi ei oo yhtään lämmintä, toi vesi on joku 15 asteista. Semmonen perus Suomen lämpötila vesissä. Niin en kyllä mene uimaan. Ihan hauskan näköistä. Tommosella me lähdetään vissiin. Oli 8,5 €. Mutta on kyllä hienot näkymät. Ei siinä. Tämmönen ihan faijana täällä. Toi olisi ollut toinen vaihtoehto, tommonen botski. Se olisi ollut yli 2 € halvempi. Ja tuolla pääsis noilla veteleen. Sitten mennään tämmöiseen luolaan. Makeen näköinen. Tää ei mitenkään turistien maa, mutta täällä on saakelisti jengiä. Ei voi mitään. Joutuu ootella. Mennäis käydä vähän huonosti, kun tässä oli tämmönen kapea ohitus. Niin mennäis tää Osma lentää kädestä. Onneksi ei lentänyt. Siinä olisi kaikki matskut mennyt, olisin lähtenyt varmaan himaan. On kyllä täydellistä vaihtelua tämmöisellä kuumalle säälle. Tämmönen superkylmä, viileä ja tämmönen kostea ilmasto. Tää tarvittais lampunvaihtaja. Mä oon ihan 100% varma, että täällä asuu joku tai ei nyt mikään ihminen, vaan sellainen joku eläin. Jossain teikö tuolla luolassa tai näin. Ei voi olla sillä, että täällä ei olisi muka ketään. Tuolla liitää Amerikan kotka. Amerikan kotka liitää. Smagedi onko hyvä moottori? Honda 100. Ei mitään helpointa maastoa tää kyllä kävellä. Ihan kivan näköistä on. Pakko myöntää. Tämä venereissu oli 8 €. Kesti about tunni. Se ei ollut mikään ihmeellinen. Ajettiin vähän tonne päin. Ja missä oli se Cave Greco vai mikä olikaan. Voi olla, että mä sekoitan ihan nämä maat. Mutta sit mä ajettiin vaan takas. Pitäis pystyä kävellä niinku tän vuoren vieressä. Niin ajattelin, jos löytyisi jotain kivoja spotteja. Vedettiin kyllä tosta niinku tonne suuntaan sillä botskilla tänne samaan suuntaan. Mutta on se nyt varmaan eri näkymät täältä. Tässä ei edes mitään turvakaiteita tonne. Eipä siinä. Olin menossa kans vessaan, mutta sinne pitää laittaa eurokolikko. Ja mulla ei oo mitään eurokolikoita, niin ei tässä nyt sitten mennä mihinkään kuselle. Kattokaa näitä maisemia.
Täältä löytyi tämmönen. Mä en muistanutkaan, että mä oon tämmösen tehnyt. Ei sydän V. Eli kaikki V:llä alkavat, niin tulkaa laittaa mulle viestiä. Mä en muista, että kuka sä olit. Wanna jump for the video? Oh, the video! Yeah, yeah. Thank you, thank you. No niin, nyt on tultu siihen vaiheeseen, että mä esittelen teille sen Airbnb, mistä oli puhetta. Tosissaan mun pitää näyttää tähän. Tommosta. Alkaa kuulua ääni. Mutta mitä tapahtuu? Tässä on siis tämmönen erillinen ovi ja hissi. No, mehän mennään tänne. Ja täältä avautuu. Painetaan ykköstä. Niin täältä avautuu tämmönen näköalahissi. Siellä olen minä. Ja kohta lähdetään, ovi meni kiinni. Nyt lähdettiin nousemaan. Tämmönen. Niinkun mitä ihmettä. Joo. No, me mennään tässä hetki ylöspäin. Makeita tämmösiä köynnöksiä tässä ympärillä. Noniin, no enää ei mennä. Sitten venataan, että tää aukeaa. Mentiin vielä ylöspäin. Nyt pysähdytään. Yes. Sitten mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. No. Tämähän näyttää tämmöseltä. Tässä on heti kun tullaan sisään, niin 2 tämmöstä mosaiikki. Ja toi nyt on. Sitten on vähän tämmöstä kelloa, hienompaa. Ja ruokailupöytä. Sitten on... Täällä on vähän tämmönen tunkkainen haju kyllä. Kattokaa noit niinku missä mä oon, jossain kirkossa. Täällä on niinku tämmösiä patsaita ja lasikruunua. Mutta mennään eka tänne. Tää oli tuulettomassa. Tässä on mun varmaan joku röökiparveke. Mä en polta. Mut tämmöset näköalat tästä. Ja sit mulla on tommonenkin yksityiskohta tossa. Ei niinku mitään järkeä. Tää on ihan tyhmä. No, sitten mennään takas sisälle. Laitetaan tää tällä tuulettumaan. Noin. Sitten on heti vessa. Ja nää saa tälleen piiloa. Niin toi on aika hauska. Sitten mennään vessaan. Vessa nyt on mitä on. Perus tommonen vessa. Vähän jotain tämmöstä. Ja sitten suihku. En tiedä onko toi hometta. Mutta niin, tämmönen suihku. Aika perus. Peskonekin löytyy. Sitten. Ja siis täällä on, mä en tiedä näyttäisi tähän videon. Täällä on tämmöset hienot valot. Hissi lähti just alas. Täällä on tämmöset hienot niinku valaistukset näihin kaikkiin. Siis tää on ihan oikeesti. Tää on niin tyhmä kuin voi olla. Sitten toinen parveke. Niin tässähän on toi. Te ootte varmasti, jos ootte tänne asti kattonut, niin tiedätte mikä toi on. Ja tuolla on jotain tekstiä. En tiedä mitä. Ja jotain orjan tappuraa tossa ja vähän tommoista perusvaasia. Miksipä ei. Joo, no tähän ei pääse aurinko, niin tää on huono. Tää on huono. Sitten katsotaan mitä täällä on. Täällä on vähän tauluja, vähän tommosta maailman epämukavinta istumispaikkaa. Sitten on sohvaa. Totta kai kristallikruunu, koska miksei. Ruokapöytää. Lisää tauluja. Sitten on tämmönen. No, sitten on keittiötä. En jaksaisi avata näitä. En tee noille yhtään mitään. Jääkaapit. Täältä on jotain lepakoita varmaan. Kai sinne syttyy valo. Aika leija. Syttyykö näihin muihinkin? Ei. No jääkaappi. Tyhjillään. Onko edes päällä? En tiedä. Free food tour. Siitä jollekin, jos tuutte tänne, niin
Skannatkaa toi. No siellä on joku ovi, mitä mä en saanut auki. Mä luulin eka, että nämä rappuset on vielä niinku lisää kerroksia, mutta toi on se, että mä pääsen hätätapauksessa tuolta veke. Koska hissi ei saa käyttää tulipalon aikana. Sitten on tommonen, mikä varmaan herää yöllä eloa. Tuollainen patsas. Tämmösiä. Mitä vittua? Hetkonen. Mitä? Mitä vittua? Joo, sori, mä eksyin vähän raitelle. Mitä? Saatiin kattokruunun valot. Sitten mennään yläkertaan. Nää muuttuu tällä yhdessä vaiheessa lasiportaiksi. Siinä on peili. Tää on kokonaan peili. Tuolla on jotain vaihtovaatteita. Vannon täällä on jotain jäkkää salahuoneita. Sitten tonne vähän valoja. Tässä on makkari. Vähän tuommoista vihreätä seinää. Ja sitten aika tämmönen. Kyllä tossa nyt varmaan nukkuu. En tiedä onko aika perussänky. Tää tehdä sitten kyllä tarkastus tonne. Onko siellä jotain? Mennään katsomaan vessa. Toinen vessa totta kai, koska mä oon yksin täällä. Se on kirjaimellisesti vaan vessa. Ja sit siinä on tämmönen. Se on tossa se vessa on toi vetohommeli. Ja sit tässä on kylpyamme. Mut sit viimeisenä, mutta ei vähäisempänä. Kattoterassi. 3. terassi. Ja tässä on taas toi. Ja mun hotelli oli niinku tuolla. Ja tossa on tommonen. Siis niin kipeä paikka, ettei mitään rajaa. Tässä vähän sillä, että jos tähän paistaa aurinko, sä oot tässä. Jos tuolla paistaa, mulla on 3 parveket. Mitä vittu? Mua häiritsi ihan hitosti, koska mä nukahin tuohon bussiin päikkäreille. Sitten kun mä heräsin, mä näin, että kaikilla vastaantulijoilla oli semmoista viininpunaista päällä. Oli se hattu, oli se paita, oli se kengät, oli se shortsit. Välillä oli koko viininpunainen asu, välillä oli vaan joku osa. Ja jokaisella. Sitten mä olin eka sillä että no, että varmaan niinku, että en mä kiinnittänyt huomioon. Samalla tavalla kuin on se orava juttu, että kuinka monta oravaa sun pitää nähdä, että sä alat miettiä, että onpa paljon oravia nyt. Niin sama homma kävi mulle, mutta viinipunaisten asioiden kanssa, mitä ihmisillä oli päällä. Niin mulla meni varmaan sillä 15 ihmistä, kun mä olin silleen, hei mitä helvettiä. Nyt oli varmaan 100. Siis jokaisella oli jotain, mä en niinku valehtele. Sitten mä kysyin ChatGPT, että mikä tää juttu on. Ei oo mitään tommoista juttua. Mä en tiedä, ja sillä että mä en tiedä onko mä sekoamassa vai mitä, mutta Airbnb on ainakin ihan sairas. Mitäs muutakaan kuin Saksa Curacao peliä ja Bissa, sama paikka kuin eilen. Joo, 7-1. Ihan kun Brasseen vastaan pelaa uudestaan Saksa. No niin, vihdoin löytyi baklavaa. Ostin tämmösen suklaa-pistaasio baklavan. Oli 200 denaria. Tuolla oli vaikka mitä. Niin maistellaan sit kohta. Onks hyvä? Täällä on tosi paljon semmosia patsaita, missä on hevonen. Tai niinku ihminen ratsastaa hevosella. Niin mä kuulin, että jos sillä hevosella on kaikki 4 niin kun jalkaa maassa, niin se kuoli luonnollisiin syihin se soturi siinä päällä. Ja jos sillä oli 1 jalka ilmassa, niin se kuoli taistelussa. Ja jos sillä on 2 jalkaa ilmassa, niin se kuoli taistelussa sillä lailla, että se oli kuningas. Okei, nyt ollaan täällä kämpässä ja testataan baklava. Tämmönen suklaa baklava, missä oli pistaasioa kanssa. Tää on mun iltapala. Näyttää tolta. Näyttää aika hyvältä. Testataan. Joo, on hyvän makuinen. Hintaa, mitäköhän tällä olisi ollut? Ehkä 4 euroa? Ei. No joo, ehkä 4 euroa maksetaan. Oli oikein toi hyvä. Sori, et puhun ruokasuus, mutta oli tosi hyvä. No niin, nyt mä lähden täältä Airbnbistä. Otetaan vielä. Nyt mun matka Pohjois-Makedoniassa on tullut päätökseen. Ja täällä Airbnbissä samalla aivan huikea mesta tää Pohjois-Makedonia.
Mut seuraavaksi mä arvostelen sen. Nyt on aika arvostella Pohjois-Makedonia. Pahoittelut siitä, mä oon vähän kipeä vielä, niin mun ääni on vähän mitä on. Mutta aloitetaan luonnosta. Pohjois-Makedonian luonto, tosi kaunis. Se kanjon matka, missä mä kävin, niin ihan jäätävän hieno. Kaikki kanjonit siellä, vesi oli kirkasta tai semmoista vihreitä. Muuten se joki Skopjessa, aika perus, paljon vihreitä, vaikka on niinku lämmin maa. Ja siis nämä kaikki maat, missä mä oon tähän mennessä käynyt, niin luonto on ollut tosi kaunista. No se meri tekee, vesi tekee aika paljon, vuoret. Tää Suomessa ei ole ihan samanlaista, niin tälle suomalaiselle ainakin on tosi hienon näköistä. Niin annan samat kuin Kroatialle 8,5. Ja sitten ruoka. Mä söin kerran Burger Kingissä, koska mä en ollut syönyt sen kanjon matkan jälkeen mitään, niin mun oli pakko päästä sinne nopeasti. Se nyt oli ihan perus. Mutta se mitä mä söin basaarissa, se lihalautanen, todella hyvä. Riisit kaikki siihen päälle. Sitten paras ruoka oli se kebab, minkä mä söin siinä Gastropubissa. Ihan jäätävän hyvä makuna. Voisin syödä mun loppuelämän sitä. Mä en tiedä miten se feta, jotain juustokastiket oli siinä päällä ja kaikkea. Niin semmonen suolainen ja ihan täydellinen bissen kylkiäiseksi. Ja se pastakin, minkä mä söin, tosi täyttävä, hyvä pasta. Et kyllä mä sanoin, että selkeästi paras ruokakohde, jos haluat hyvää ruokaa ja joudut valitsemaan näiden 3 maita, eli Kroatia, Kyproksen ja Makedonian välillä, niin me ihmeessä Pohjois-Makedonia. Ruoka 8,5/10 kanssa. Kulttuuri, no nyt oli enemmän kulttuuria, mitä edellisissä maissa oli. Ja muutenkin kävin vähän katsomassa, että oli vanhaa kylää, mitä kävin kattoo, kirkkoja, basaaria. Kyllä siellä näkyy se kulttuuri paljon enemmän. Ja enemmän mä suosittelen kulttuurikohteen myös tätä Kyprosta tai Kroatiaa. Pohjois-Makedoniassa on paljon historiaa kuin mitä Jugoslaviaa ja mitä siellä kaikkea tapahtunut. Mä en niin hyvä historiassa ole, mutta siitä kiinnostuneet, niin hyvä kohde myös sinne. Ja kulttuuri 8/10. Ja tykkäsin kyllä kans. Ite en niin paljon uskonnoista myöskään tiedä. Saatoin nukkua koulussa niillä tunneilla, mutta siltä kannalta tosi nätti maa. Löytyy muslimeja, löytyy kristittyjä, löytyy vähän kaikkea. Sitten kaupunki ja yöelämä. Kaupunki, hieno. Tykkäsin siitä jäätävästä patsasta. Se ei ole mikään kovin iso, että siellä on muutama semmonen katu, mutta muuten se on semmoista niinku ihan perus kaupunki, että jos sä lähdet tosta kävelee jossain Ullanlinnassa pikkukatuja pitkin, niin aika no ei nyt saman näköistä, Ullanlinna on hienon näköistä, mutta sillä tiedätkö, perus kerrostaloja, ei mitään ihmeellisempää, mutta sitten se keskusta-alue, mikä siinä on, niin se on tosi hieno. Rakastin sitä jäätävää patsasta Aleksanteri Suuresta siinä keskellä, se on jotenkin mahtipontinen ja kaikki liput, Pohjois-Makedonian liput siellä taustalla ja linnat, niin se oli kyllä oikeesti nättiä. Mä oon iloinen siitä, että mä näin nää, koska se oli oikeesti hieno. Kivisillat, vanha mesta kuitenkin. Yöelämä taas toisaalta, no niin kuin introsta näitte jo, siellä ei yöklubeja oo. Ja jos ne on, niin ne on semmosia baareja, missä jengi istuu siinä ulkona. Et en kyllä törmännyt yhtään yökerhoon, joka olisi missään maan alla ollut, varmaan just tämän tapahtuman takia. Niin tää yökerho pitää jättää tästä kategoriasta nyt pois. No ei sitä voi jättää pois, koska se on kaikissa muussakin. Niin biletyskohteena, älä missään nimessä mene tänne, mene Kroatiaan tai Kyprokseen, missä mä oon käynyt. Voit käydä katsoa ne edelliset videot. Niin, mut kaupunkina pakko antaa 7/10, koska yökerho ei oo. Muuten olisi ollut aika korkea arvosana. Elämänlaatu ja turvallisuus. No, niin kuin introsta myös näitte, niin ihmiset muuttaa sieltä pois. Sieltä on muuttanut monia satoja tuhansia ihmisiä pois tässä viime vuosikymmenen aikana. Niin se tarkoittaa varmaan, että elämänlaatu ei ole kovin korkealla. Ja mitä turvallisuuteen tulee, niin ei ole ehkä niinku kaikista turvallisinkaan maa Eurooppa-näkökulmasta. No mä nyt jouduin turistihuijaukseen 10 minuuttia sen jälkeen, kun mä tyyliin ländäsin sinne Skopjeen. Mutta
muuten ei siellä mitään niin kuin turvattomuutta kokenut. Ainakaan ei mitään taskuvarkaat, siellä on niin vähän ihmisiä, että ei siellä tule semmosia rykelmiä, missä taskuvarkaiden kannattaisi olla. Ja mulle sanottiin, että juna-asemia kannattaa välttää, että sitä lähistöä, mutta se nyt on ihan missä vaan kaupungissa ja maassa. Että siellä ei ole aina mitenkään turvallisinta. Niin tää saa kyllä nyt huonot pisteet tuon elämänlaadun takia, koska jos makedonialaiset haluaa muuttaa sieltä pois, niin en minäkään halua muuttaa sinne. 5/10. Nähtävyydet. No, siellä oli monta erilaista nähtävyyttä. Oli hienoja patsaita, oli basaaria, oli kirkkoja, katedraaleja, oli tää kanjoni. Siellä olisi ollut semmonen jäätävä risti vuoren päällä, mutta se tie sinne oli jotenkin suljettu kautta sitä rakennettiin, niin sitä ei päässyt katsomaan. Niin nähtävyyksiä on enemmän ja ehkä semmosia hienompia nähtävyyksiä. Että just se äiti Teresan katedraalikin, niin onhan se nyt aika historiallinen. Ja muutenkin noi basaarit, niin ei tommosia ollut Kroatiassa tai Kyproksella. Ei ainakaan tullut vastaan itselleni. Niin taitaa 8/10. Ne ei kuitenkaan ollut mitään maailmaa mullistavia nähtävyyksiä. Niin kuin esim. Jos mentäis Brasiliaan, tai kun mennään tulevaisuudessa Brasiliaan, niin se Rion vapauden patsas, ei se vapauden patsas, mutta joku se, mikä se on siellä ylhäällä, niin se tulee olemaan niin kuin ihan top tieriin. Mutta joo, 8/10. Sitten oma fiilis ja paikalliset. No, mä en paikallistenkaan hirveästi siellä jutellut muuta kuin ravintoloissa sitten tarjoilijoiden kanssa. Mulla ei jotenkin tullut vastaan siellä paikallisia. Et mä juttelin kyllä portugalilaisten, kasakstanilaisten, saksalaisten, ihan kanadalaisia siellä oli näillä niinku turistireissuilla, mutta paikallisia siellä on tosi vähän. Et varmaan se kertoo siitä, että jengi on muuttanut sieltä pois ja sit ehkä niillä on omat paikkansa, mistä ne on, mutta ei tullut vastaan paikallisia. Ja ravintoloissa ja sun muualla kaupoissa, missä mä kävin, niin tosi mukavia paikalliset. No itse asiassa taksikuski, joka mut vei lentokentältä puoli tuntia niin sinne Skopjen keskustaan, niin se oli maailman mukavi. Niin pakko antaa pisteet siitä. Oma fiilis Pohjois-Makedoniasta mun mielestä. En ymmärrä sitä, että miksi ihmiset ei matkusta sinne niin paljon johon toisiin paikkoihin. Ehkä ihmisiä jännittää se, että se on uutta ja sitten ei tiedetä hirveästi ainakaan niin kuin Suomen keskuudessa. Mutta mä sanoin, että lähtekää sinne. Sinne ei suoria lentoja taida olla, ellei nyt ihan väärässä ole täältä niin kuin Helsingistä tai Suomesta, mutta tosissaan semmonen paikka, mitä mä sydämellä suosittelen, että käykää kattoo, te tuutte yllättyä. Oikeasti hyvä ruoka, hyvä kulttuuri, kaikki mukavia ihmisiä, ei liikaa turisteja ja menkää shoppailemaan sinne basaariin, sieltä varmasti löytyy vaikka sun mitä. Ja joo, kaikki oma fiilis, tosi hyvä. Voisin uudestaan mennä, mutta ensi kerran mä menisin Ohridiin, missä on se Unescon luonnonsuojelukohde. On se järvi ja joku katedraali siellä, niin se on toinen paikka. Mutta käykää Skopjessa, menkää tutustua Pohjois-Makedoniaan. Pohjois-Makedonia taisi mennä nyt ykköseksi näistä 3 maasta. Ja seuraavaksi tulee Kosovo, niin katsotaan mihin Kosovo sijoittuu. Mut kiitos sulle, jos oot tänne asti kattonut ja katso myös seuraava video. Ja jos et ole kattonut aikaisempia videoita, niin mene kattoo ne kanssa. Siellä on Kroatia ja Kyprosta kuvattuna ja Kosovo ja Albania tulee seuraavaksi eri videoista totta kai. Mut muista tykätä ja tilata kanava ja kommentoi mitä mieltä olet videosta. Oletko käynyt Pohjois-Makedoniassa tai ajatteletko nyt käydä tämän videon perusteella. Kiitos että katsot. Nähdään seuraavassa videossa.